Hellurei, se on lauantai. Vapaa viikonloppu ja me ollaan lähdössä lasten kanssa shoppailemaan. Eilen oli tilipäivä ja lomarahatkin tuli samalla, joten nyt voi nauttia hetken aikaa siitä, että sulla on vähän enempi rahaa. Joten me päätettiin heti lähteä vähän tuhlaamaan lasten kanssa, katsotaan löytyykö mitään. Me lähdetään siis Vaasaan. Tästä Kokkolasta Vaasaan on semmonen 120 kilsaa ehkä about. Niin ei ole liian pitkä matka ajaa ees taas. Eli tänään on luvassa shoppailua ja sitten ajateltiin käydä tuolla Vaasan Tropiclandian kylpylässä vähän pulikoimassa sitten päivän päätteeksi. Niin eilen tuli täyteen 300 tilaajaa. Ihan huippua. Kiitos teille jokaiselle tilaajalle ja mun kanavaa katsovalle. Jatkakaa samaan malliin. 1000 tilaajan raja lähestyy nopeammin kuin luulenkaan. Mutta kiitos kaikille, jotka olette katsomassa mun kanavaa ja seuraatte ja laitatte peukkuja ja tilaatte kanavaa. En tiedä kuinka paljon kuvaan tästä päivästä, mutta yritän saada jotain klippejä kuvattua meidän tekemisistä. Jes, sit lähdetään. Pissitauko, ollaan Oravaisten ABC:llä. Miten matka on sujunut tähän asti? Hyvin. Jere pitää seuraa etupenkillä ja Vilma somettaa takapenkillä. Joo, mutta me käydään nyt veskissä ja sitten jatketaan matkaa. Vähän matkaevästä napaattiin mukaan ja nyt matka jatkuu. Vaasaan saavuttu. Täällä ei paista aurinko, kuten monesti sanotaan, että Vaasa on Suomen aurinkoisin kaupunki. Olisikohan se niin? En usko. Mutta kuitenkin me jätettiin auto nyt tähän kaupungin ulkopuolelle, koska mä oon ihan samperin huono ajaan tuolla keskustassa. Ja tää on ilmanen tää parkkipaikka. Niin me kävellään tästä vähän matkaa. Ja katsellaan maisemia. No joo, mä en ota kameraa mukaan tuonne kaupunkiin, niin se mitä mä kuvaan, niin mä kuvaan sitten kännykällä. Mutta joo, näillä mennään. Let's go shopping! Useamman tunnin shoppailun jälkeen ollaan takas autolla. Jere on ihan loppu. Vilma vielä jaksaa. No joo, täytyy kyllä sanoa, että siis tää Vaasa on niinku yllättävän monipuolinen näin niinku shoppailun kannalta. Verrattuna siihen, että se ei kuitenkaan ole mikään suurkaupunki, niin ihan siis aika 5/5 täytyy sanoa. Mä en oo pitkään aikaan niinku vaan kävellyt kaupungilla ja kävellyt täällä kaupoissa, vaikka paljon on Vaasassa tullut käytyä, mutta nyt täytyy sanoa kyllä, että yllätyin positiivisesti. Lompakko on varmaan 10 senttiä ohuempi, mutta ei se mitään haittaa. Kauheasti on vaatteita shoppailtu, siis toi New Yorker, mä en ollut ikinä kuullut semmoisesta kaupasta, kun nyt vasta ihan tuttavalta kuulin tässä lähiaikoina, että täällä Vaasassa
Vaasassa olisi semmoinen kauppa. No mehän osuttiin heti ensimmäisenä siihen, kun tultiin ja siellä vierehtikin varmaan pitkästi yli tunti ja sieltä löytyikin suurin osa meidän vaateostoksista. Ja joo. Ihan kivasti on shoppailtu, käytiin Raksissa syömässä ja nyt meillä olisi vielä kylpylähommia seuraavaksi luvassa. Jaksaako Jere vielä kylpeä? Joo. Tuolla on tosiaan Tropiclandiassahan on myös se ulkovesipuisto, vai miksikä sitä sanotaan, niin samalla hinnalla pääsee sekä sinne sisäkylpylään että ulos. Nyt ei ehkä kelit ole ihan kohillaan, mutta tämmöisen shoppailureissun jälkeen niin ehkä ihan kiva käydä vähän viilentymässä siellä ulkoaltaillakin. Mut joo, ei muuta kuin kaupungin läpi pitää ajaa ja sitten kohti Tropiclandiaa. Ei oo. Eikö sä tiennyt, että siellä on? Se nyt on ihan leimi. Täällä me oltiin, kuulkaa, aina kun mä olin pieni. No joo, kello on varmaan kohta 4 ja me ollaan kyllä pulikoitu nyt koko rahaa eestä. Ei ollut edes kylmä, vaikka aurinko ei silloin paistanut, kun oltiin tuolla ulkovesipuistossa. Ja oli kyllä aika hurjia laitteita, täytyy myöntää. Ei ehkä ihan minun ikäiselle enää niinkö. Mutta reippaana äitinä tietysti meni lasten perässä. Yritin parhaani. Yksi ainoa liukumäki jäi välistä. Ehkä ihan hyvä, ettei menty siihen. Me ei menty kukaan siihen itse asiassa. Se oli niin... Se oli semmonen liukumäki, joka oli tälleen. Niin, siinä oli semmonen ihan suora pudotus. Niin ehkä ihan hyvä, että jätettiin välistä. Meillä oli ihan kauhean kiva päivä. Nyt vähän vissyä. Ja tuolla oli aika suolaiset hinnat tuolla Tropiclandian kahviossa, niin otettiin juomat ja ajetaan nyt varmaan tuohon Oravaisiin takaisin ja käydään siellä kahvilla, kun pikkusen niin kuin kahvihammasta kolottaisi. Ja kun kerta reissussa ollaan, niin ei ajeta kotiin ja kahville, vaan käydään jossakin tien varrella kahvilla. Onko lapsilla ollut kivaa? On ollut kivaa. Ja täällä rupesi paistaa nyt aurinko täällä Vaasassa, niin ja oikeasti ei ole satanut, vaikka oli luvattu vettä, mutta... Tosi hyvä sille ei ollut, ettei ole satanut kyllä tipaan tippaa. Ja kivat kauppareissut oli meillä ja hyvä mieli. Nyt lähdetään kotiin ja päin ja katsotaan sitten, teenkö vielä ostosten esittelyä tähän lopuksi. No niin, näin vaan on taas ilta. Tultiin justiin kotiin ja no ilta ja ilta. Kello on 5:50, joten onhan tässä iltaa vielä jäljellä. Nyt on kuulkaa shoppailureissu tehty. Saa laulaa, että tili tuli, tili meni, mutta ei se mitään, koska ihmisen tarvii välillä tehdä tämmöisiä mieltä piristäviä reissuja. Niin, että pysyy mieli virkeänä ja pitäähän sille rahalle niin kuin keksiä jotain järkevää käyttöä. Eikä vaan tuhlata mihinkään turhaan tai saatikka sitten jättää tilille kasvattaa korkoa. Sehän olisi ihan turhaa. Elämästä pitää nauttia, kuulkaa. Sen mä oon sanonut ennenkin ja sen mä sanon vieläkin. Mä voisin näyttää, Jerellä on tässä, Jere löysi itselleen kivat vaatteet, niin mä voisin näyttää Jeren luvalla hetkonen. Siis tämähän oli ihan bestää sen lippis, mutta joo. Tää on tämmönen hyrrälippis. Tää oli kyllä ihan huumorilla ostettu tuolta Tigerista, kun löytyi heti ensimmäisenä, mutta Jere osti mustan hupparin, sit se osti tommosen hienon vyön, mustat farkut ja sitten tommonen Stranger Things Netflix-teepaita. Ihan sairaan hieno. Ootko Jere tyytyväinen? Tosi hieno. Ja halvalla. 5 euroa. Kyllä, tosi hienot vaatteet. Ja sitten mä ostin Jerelle vielä semmosen kesäasuun, siihen kuului shortsit ja teepaita. No niin, mä ajattelin nyt vetää vielä tämmösen pikaisen ostosten esittelyvideon tähän tämän blogin päätteeksi. Tai en tiedä miten pikainen, mutta mä yritän tehdä tän nopeesti. Aloitetaan New Yorker-kaupasta. Tämähän oli siis aivan todellinen löytökauppa. Mä en oo tiennyt, että vaatteita saa tänä päivänä näin halvalla enää. Ei ainakaan täällä Kokkolassa saa. Mä ostin Vilmalle tästä samaisesta kaupasta 100. Paljolla mä ostin Vilma vaatteita sulle? 50.
150. Ja siis se sai ihan koko, hyvä ettei koko vaatekaapin uusittua. Joten ihan superkauppa. Mä vedin tällä kertaa tämän vaateostoksen aika mustalla linjalla. En tiedä, siis ei mitenkään tarkoituksella, mutta joo, mä tykkään mustasta. Eli ekana ihan tämmönen perus musta huppari. Mulla ei oo siis huppareita, mä tykkään pitää huppareita. Niin ihan perus musta huppari. Tällä oli hintaa, paljonhan tällä oli hintaa? 17 €. Saattaa olla, että oli halvempikin, mutta hintalapussa lukee 17. Rintsikat, vaikaset 7 €. Sukkia, 7 paria, 5 €. Nämä on tämmöisiä nilkkasukkia, kivat kesällä. Ja ihan perus musta teepaita. Tää on tämmöstä aika lötköä kangasta. Kiva viileä kesällä. Ja viimeisempänä toinen musta teepaita. Tää oli tämmönen vielä vähän niinkö vähän tämmönen isompi ja väljempi ja vähän tämmöstä liukkaampaa kangasta, niin oikein kiva päällä. Ei varmaan näy nyt kunnolla. Kaikki on mustaa. Kauhean vaikea arvata, mikä mun lempiväri, mutta joo. No sitten me käytiin normaalkaupassa. Meillähän on täällä Kokkolassakin normaalkauppa, mutta koska mä olin ostanut sieltä tai Kokkolan kaupasta näitä mansikan makuusta huulirasvaa ja toinen näistä meni Vilmalle, minkä mä ostin silloin Kokkolasta ja toisen otin itselleni ja se oli joka paikassa mukana ja 1-2 se oli hukassa, en löytänyt mistä, mä oon käynyt kaikki takintaskut ja laukut ja systeemit läpi eikä löytynyt, niin tää oli ihan pakko käydä nyt hakemassa, kun oltiin siinä nurkilla. Eli normaalista ostin huulirasvaa 2 kappaletta ja ihan vaan koska halavalla sai, niin 2 levyä suklaata 1 euron kappale. Tää oli mansikkaa ja tää oli jotakin Happy Cows. Sopii mulle. No sitten käytiin toisessa uudessa, tai mulle uudessa kaupassa nimeltä, mikähän se oikein nimi on jo, Tigeriksi sitä kutsutaan. Mikäli en tiedä virallista nimeä, mutta meidän lapset on puhunut paljon Tigerista ja päätettiin nyt käydä sitten siellä, kun semmonenkin kauppa löytyi Vaasasta. Vaasassa oli muuten yllättävän paljon kauppoja, tosi kivasti niin kuin, kivasti ne kauppakeskukset siellä tehty ja kivan niin kuin näköistä ja semmoista kotosaa. Ja vau, hieno. Tosi hyvä. Joo, niin sieltä Tigerista nyt sitten vanulappuja, koska niitäkin sai halvalle ja ne oli loppu. Joo, sitten tämmösiä, tää oli tämmönen heräteostos. En tiedä näkyykö, mutta melonin makuusia. Melonin hajuisia ilmeisesti tai tuoksuisia tämmösiä ihmekuulia. Tää on siis joku air freshener. Niin ajattelin vessaan laittaa, jos veis pahimmat paskahajut pois. Joo, niin tämmönen. Sitten mausteita. Täällä oli valkosipulijauhetta. Smoked paprika, aivan sairaan hyvää, sopii monenlaiseen ruokaan. Chili-hiutaleita, tämmösiä punaisia, kivan näköisiä hiutaleita. Käsisaippua. Tää oli jotenkin kauhean söpöä, mä jotenkin tykästyin tähän itse outfittiin, niin sen takia mä sen ostin. Tää oli tämmönen sopivan lapsellisen näköinen, niin meillä on keittiöstä saippua loppu, niin mä ajattelin, että mä laitan sen sinne. Tää oli jotain 3 €. Toinen heräteostos siitä kassalta. 2 purkkia. Purkkaa, pepperminttiä ja spearminttiä. Näitä tarvii aina. Ei ollut kallista. Täällä tää Vilma on tää sun kynttilä. Vilma halusi tällaisen kivan
lasikipossa olevan sinisen kynttilän, koska Vilma tykkää polttaa kynttilöitä. No, kukapa ei. Hei Jere. Hei. Pyöriikö propelli enää? Hyvin pyörii. Joo, niin tää on Vilmalle, tai siis Vilman ostos. Ja sitten viimeisempänä. No, tääkin nyt oli tämmönen ihan turha, mutta siis... No ei nyt turha, mutta tää tarttu heti ensimmäisenä silmään, kun tulin sinne Tigeriin. Niin siis tää oli tosi söpö. Tämmönen vanhan ajan tämmönen lasipullo. Siinä on semmoset pikkuset sitruunakuvat. Niin mä ajattelin täyttää tän nyt ihan vedellä ja laittaa jääkaappiin ja sitten saa aina kylmää vettä. Jääkylmää vettä aina sitten lasiin kaadettua. Vaikka pistää ruokapöytä aina ruoan kanssa, niin tulee muittenkin juotua sitten vettä. Niin tämmönen tää oli. Mitä tää maksoi? Pari euroa ehkä? Varmaan joo, oho. Mut joo, tällaiset ostokset tällä kertaa. Meillä oli ihan mahtavan kiva päivä lasten kanssa. Nyt pitäisi ruveta vielä siivoon tälle iltaa. Mä en oo siivonut ihan oikeasti rehellisesti sanottuna moneen viikkoon. Silleen kunnolla, niin mä ajattelin, että nyt pystyisi vielä vetää sitä vähän imurilla ja mopata lattioita, kun on energiaa kuitenkin. Mutta hei, kiitti kun katsoitte videon ja kiitos vielä toistamiseen teille kaikille uusille tilaajille. Teitä on tullut tosi paljon ihan tämänkin päivän aikana. Ja mä lupaan, että me tehdään lasten kanssa joku pikkuspessu vielä, mutta ei ihan nyt lähipäivinä kerkee, joten katsotaan, mitä tuleva tuo. Mutta joo, ei muuta kuin peukkua ylös ja lisää tilauksia kanavalle, niin videoitten tuottaminen jatkuu samaan malliin. Moikka!